Yeah. Siitä on ikuisuus, kun tätä on viimeksi pelattu. Viimeksi mä otin turpaani, jos mä oikein muistan. Vaikka se peli alkoikin niin hyvin, silti otettiin turpaa, mutta tällä kertaa mä voitan. Tervetuloa katsomaan Kaljaliigaa toista osaa. Kuten kuvasta näette, viime pelissä otettiin Ilvekseltä turpaan 3-4. Voi paskaa. Mikä se semmonen Tapparan mies on, joka häviää Ilvekselle? En tiedä. Mä syytän sitä, että mä en oo pelannut tätä peliä aikoihin. Mutta tikulla silmää, joka vanhoja muistelee. Tässä on nyt tapahtunut todella paljon, kuten näette. Mulla on täällä uusi sohva, mulla on tossa helvetin komia hyllykkö. Mä olen saanut hankittua uuden Xbox-ohjaimen, vaikka mulla on kaksi toimivaa, mut kuitenkin. Mennään seuraavaan peliin, joka on Saipaa vastaan. Mä en muista yhtään mitään näppäimiä tästä. No aloitusnäppäimiä on ainakin joo. Eikö tässä ollut sprinttinappula? Mistä tää vaikka pelaajaa? Mä en muista yhtään. Mut toivotaan, että tästä pelistä tulee sentäs jotain. Kyllä mä uskon. Me ollaan nyt paljon levänneempiä kuin viime pelissä. Mistä vitusta tää vaihtaa pelaaja? Okei, mä löysin syyn, minkä takia mulla meni alkupeli päin helvettiä. Eihän tässä nyt ihan mikään mennyt päin helvettiä, mutta mä painoin väärää nappulaa. Mä luulin, että spurttinappula on toinen takanappula, mitä mä painoin. Ja se jotenkin sekoitti ton ohjauksen ihan totaalisesti, ja se on 1-0, ei olekaan viettävä. Jäähy, mulle, mitä vittua? Tämäpä alkaa loistavasti. Mene sinne! Siitä sitten! Mikäs meidän pelin tilanteet on ollut koko lailla siinä? Vähän vaikuttaa siltä. Missä vitussa mun pelaajat on? Yksi on jäähyllä, niin kaikki on puolustuksessa. No joo, ihan ymmärrettävää kyllä. Se on siellä! Vittu kyllä! En tiedä mistä vitun välistä ne meni, mutta johdetaan 1-0. Mitä helvettiä? Okei, toivotaan, että tästä pelistä nyt tulisi jotain, että voitaisiin voittaa. Mahdollinen Kaljaliiga, joskus mahdollinen Kaljaliiga, tää on Kaljaliiga. Me halutaan voittaa Kaljaliigan kaikki pelit, tai me ollaan yksin hävitty. Mut me halutaan saada se The Kalja, elikkä pääpotti. Toinen erä alkaa lukemissa 1-0 Tapparalle, mikä on todella positiivista verrattuna taas sitten siihen Ilves-peliin, joka meni ihan päin helvettiä. Tää menee paljon paremmin, ainoa vaan, että nämä mun yritykset ei oo mitään ihan parhaita. Jostain puolesta kentästä koitat veivata maalin, niin ei sitä nyt mitään tule. Mä saanut todella paljon palautetta striimeissäkin esimerkiksi tosta mun syöttelypelistä, että mä saisin enemmän maaleja aikaiseksi, jos mä syöttelisin enemmän. Ihan näin niin kuin, mikä toi mun pelitaktiikka on, niin siihen ei vaan sovi toi syöttely. Ja sitten jos mä alan niin kuin lisään sitä syöttelyä kesken pelaamisen, niin todennäköisesti se menee päin helvettiä. Mä oon siis yrittänyt lisätä syöttelyä paljon, mutta ei sitä vaan yksinkertaisesti tuu ikinä mitään, että mä lähden niin kuin, kun mulla on se tietty taktiikka, millä mä itse pelaan. Ja no, siihen kuuluu myös toi syöttely, mutta sitä on vaan paljon vähemmän, riippuen toki tilanteesta. Mutta ei se vaan mun pelitaktiikalla toimi se syöttely. Sen takia mä varmaan kusenkin nää kaikki pelit yleensä. Okei. Nyt alkaa pimeät ajat tässä pelissä. Tilanne on 1-1. Fuck. Nyt alkaa todella pimeät ajat. Tää peli alkaa taas menee siihen, että mä vaan niinku, mä teen todella tyhmiä virheitä. Ja sit mä häviän tää. Niinku kävi Ilves-pelissäkin. Todennäköisesti tulee käymään tässä pelissä. Mihinkä vittuun nää menet, kun piti syöttää ihan eri suuntaan. Mä muuten tajusin tai löysin tässä kesken pelin sen, miten tää heittää mahalleen. Se oli toisen erän loppu. Peli on 2-1 Saipalle. Katsotaan mitä vikasta erästä tulee. Meidän pitäisi vähintään yksi maali tehdä, niin me päästään siis jotenkin tasoihin. Meillä olisi jotain toivoa, mutta kun ei.
tästä tule mitään. Mä ollaan pääsen nyt vasta niinku tähän pelin fiilikseen. Se on siellä! Vittu kyllä! Oh, 2-2. Tää on meidän voitto. Tää on meidän voitto. 3-3! Heti perään! Vittu kyllä! Miksi mä nyt vasta tajusin, että siellä on häkki tyhjänä, mä olisin saanut sen 4-2. Mut mä saan sen vielä. Mä saan sen! Vähän kikkaillaan tosta läpi. Mene! Lennä! Mikä sen mottiin? En saanut 4-2, eikä mä anna niille mahdollisuutta tehdä sitä. Vielä on vittu tilanteita jäljellä. 2-2 pelin aikaa. Come on. Come on. Kaljaliiga. Me olemme back. Oh. Feels fucking good voittaa vihdoinkin yksi peli. Tää on toinen peli, mitä mä edes pelaan, mutta siitä on niin pitkä aika. Ja mulla taisi muuten just boksi jäätyä. Sinne meni se voitettu peli sitten saatana.